Fingym kilpailuja on käyty jo yksi osakilpailu tuossa maaliskuun alussa, vaikka näitä kisoja ei verratakaan sinänsä toisiinsa eikä niiden yhteispisteitä lasketa, niin sen verran voi kertoa, että seuraavaksi vuoroon tuleva Iida Laisi, jolla ikää on vasta 14 vuotta, nappasi ensimmäisessä osakilpailussa voiton nimenomaan hypyssä. Ja upeasti hyppää tänäänkin. Alkulento näytti hyvältä, mutta valitettavasti tuo pyöriminen ei aivan riitä loppuun asti ja näin kaatuu tuon hypyn. Tässä vielä alku näyttää hyvältä, ilmaa on, mutta pyöriminen ei aivan loppuun asti tule ja näin kaatuu tuon hypyn. Sitten Laisille uusi yritys, toinen hyppy vuoroon. Toinen hyppy on Tsukahara suorin vartaloin. Se onnistuu huomattavasti paremmin kuin tuo ensimmäinen. Korjausaskel kuitenkin tässäkin hypyssä. Tiukkaa tekee Laisille voitto tänään hypystä, sillä pian on vielä tulossa seuratoveri Annika Urvikko, joka eilen karsinnassa oli paras. Iida Laisi saa toisesta hypystä paremmat pisteet 13.600 ja hyppyjen keskiarvo eli lopputulos 13.275.